Hello! Tänään mä teen videon. Ja tän videohan on Q&A. Eli mä menen heti tähän asiaan. Ja ensimmäinen kysymys on, mikä on mun lempiväri? Mun lempiväri mä en tiedä. Entä mikä on mun lempiruoka? Se on lasagne. Ja sitten, oletko nähnyt kultakalaa? Luultavasti on. Ei kun oon. Oon nähnyt kultakalan. Seuraava. Oletko nähnyt ikinä mitään käärmeitä? Oon. Kerran mä näin mehtässä ja mä säkähin sitä. Ja sitten tässä on, että kuinka vanha on. Eli kuinka vanha mä oon. Mä oon 11. Teetään lokakuussa 12. Millä luokalla on? No, 5. Kuinka monta sisarusta on? Mulla on 2 sisarusta. Tykkäät käydä koulua? Tykkään. Mikä on lempiurheilu? Jalkapallo ja hiihto. Mikä on lempikouluaine? Lempikouluaine on liikunta ja matikka. Mikä on lempieläin? Kissa. Kiusataanko sua koulussa? Ei kiusata. Sitten, käytätkö meikkiä? No en todellakaan. En todellakaan. Pidätkö videoistasi? Tykkään. Onko sinulla muita kanavia? On. Mulla on Merin kanssa, Meri-Emma. Mitä videoita teet? No, mä oon tehnyt meidän Meri-Emmalle yksin kotona. Siis meillä on 3 osaa siihen. Sitten on New-Merin. Tai sitten on myös se aloitusvlog. Ja sitten on, jos lasketaan sellaiset, missä mä oon mukana, niin mä oon myös tuossa noin Teepiet 2 videoissa ollut ennen mukana. Mutta koska sen uusi kanava on Nurkki 213, niin mä en oo ollut sen jälkeen sen videoissa. Ja todellakin mun omalla kanavalla on Q&A. Sitten on hauskoja kautta tyhmiä ilmeitä. Vlog, aloitusvlog. Ja sitten mä en muista muita. Mutta kuitenkin ne. Mitä olet keräillyt pienempänä? Tai siis mä keräilen pulloja. Ja pienennä mä oon, tai vähän ehkä 2 vuotta pienempänä, mä leikin vielä Little Petsoneilla. Eli mä keräsin niitä. Tässä on tyhmiä kysymyksiä ehdotettu, mutta mä en oo ottanut niitä. Mutta yhden tyhmän kysymyksen mä oon näköjään ottanut.
Onko sinulla poikaystävä? No ei oo. Ainakin yksi tyyppi tykkää musta, mutta ei todellakaan. En olisi ikinä sen tyttöystävä. Mutta tää video oli tässä. Toivottavasti tykkäsit. Moikka!